Siinä on kunnon hattu. Tämmönen hattu se pitää olla kuin maala assu. Tämmönen kuin se on maala kuin assu ja suoppat. Tässähän on. Nämä on ollut kyllä lämpimät, että nyt kun on pelikillä ollut, niin siellähän kalakaverilla jäi kalakaveri rupesi valittamaan kesken pelikkireisulta loppuvaiheessa, että jalat on jäässä. Mistä mikäs kala, missä semmonen, jolla on kalat, jalat jäässä, niin ei näissä kyllä palelu, että koko ajan pysyy jalat lämpimänä. Että oli ihan kannattava hankita nämä Nokian suappat. Onkat se ilikkeikkat, se siellä pilikille just on just nimenomaan, jos ruppee jalat jäätymään, tai tuonne on ne kuuluiset käet, että nehän on melkein aina jommat kummat jäässä. Ja siellä muuten takka tuo tunnelma. Katsokaa tätä rauhan. Katsokaa tätä. Tämä on se lääke. Tämä on ihmiset lääke päälle. Takka tuo sitä lääkettä. Ja sitten on... Hello Venä, anna spika pyyra. Hello Venä, anna spika pyyra. Hello Venä, vitun pika pyyra. Joo. Laitettapas tuota vähän syttyjä otit. Joutuu elovena nyt laittamaan sytyys tänne. Hei vittu, teillä on niin pimmätä kuin Esterin perässä. Teillä on niin mitään. Ei. No emme nyt sytytetä tuota tässä videolla, kun on niin pimmätä. Pitäisi olla tässä valoa nyt, mutta... Eipä ole, niin. Joo, on tuossa tullut tuota kalastusvideota tuikattua ihan nyt mukavasti linjalle, että no, siksi minä nyt se kalastusjakson teen, että nyt saa alulle se, vaikka nyt ei nyt kummasta tullutkaan sille, että otetaan kevättä kohi. Sieltä sitä pikkuhiljaa ruppaa sitten syönti paranemaan, mutta pitää tässä käyvät tosiaan siitä huolimatta pilikillä, että vaikka nyt kyllä sieltä niitä saalita kuhoa ainakin kyllä. Kyllä se kuhaa pitää syödä, että onhan nuo niin paljon muotakin saanut niitä. Se pitää se, siinä joutuu joskus aika paljon töitä tekemään, että suottaa olla, että joutuu montakymmentä reikkeäkin tekemään, että tuota kunnolla sua sitten. Ai niin vittu kun en muistanut. Eihän minun pitänyt nyt, kun minun piti erottaa nämä kalajutut näistä vlogeista. No. Ei sitä se enempää, ei puhuta siitä sen enempää. Jatketaan muissa aiheissa. Joo, tänne kävin tuossa työkkärissä, piti käydä pikku visiitti. Vähän työhommia kysymässä, koska tällä hetkellä ei ole nyt töitä. Töitä ei oo. Minähän en niihin kusaitushommiin kyllä lähde, että tuota viime talven tuli kyllä oltua semmoisessa kusaitushommissa, että yötä päivää ja viikon loppuja ja siellä yhdellä virmalla mulle vähän rahhoa pystyssä. Rahhoa on pystyssä sen verran, että tuota niin minä vähän tässä oottelen, että tulloiko sieltä itse ilmoitusta, että voitaisiin niin ruveta makselemaan siltä sitä palakkaa, vaan pitääkö tässä ruveta lyömään julkisesti näitä hommia, että onko se ainut keino, että ruvetaan virmojen nimet lyömään pöyttä ja julkisesti, että mitkä virmat enää toimii, että odotan edelleen rahojani viikonlopputöistä sun muista, mitkä on jäänyt niin sanotusti pystyyn. Mutta katsella. Siinä on työkkärissä jopa puhetta semmoista, että voisi ottaa niin semmoista. Nuorten jotta leiriä lähtekin. Ei leiri, ei se ollut leiri, kun no se on joku semmonen niinku vetämään semmoista, että jotkut semmoset niinku, jotka on erkkaantunut, tai mikä se on nimeltä? Tuota, työvalaaminen, mihin, en minä muista.
joku valmennus, mihinkä jotkut osallistuu, niin semmoista niin kuin vetämään sinne. Siinä olisi nuoria ja semmoista en minä tiedä. En minä muista ennen mikä se. Mutta semmoista niin kuin valvojas ja näin poispäin. Pitää katsoa, mitä tuossa kyllä katsin, niitä mahdollisuuksia on jo. Näin poispäin. Mutta ei niistä se enempää. Aivan vitun samaa. Eikä tässä tämän kummasta tunnelmata, että kaikenlaista touhua tässä ja näin mikkästi. Mutta katsotaan tuossa ihmiset. Ihmiset ja näin, ei puhuta nyt sen enempää, kun mennään kohta kalajutuista tuossa. Mutta minä lopettelen näihin kuvia tunnelmaa. Ei ole muuta asioita, hei hei.